Kiinasta on raportoitu kesän aikana 10 asianajajien pidätyksiä. Minkä vuoksi Asianajajaliitto kuitenkin tekee yhteistyötä kiinalaisten kanssa? Asianajajaliitto on ollut erittäin huolestunut näistä uutisista, minkä toimme esille myös Kiinan oikeusministerille, kun hän kävi täällä hiljattain vierailulla. Tämä yhteistyö on maiden oikeusministeriöiden välistä ja olemme meidän oikeusministeriön pyynnöstä olleet tässä yhteistyössä pitkään mukana ja näemme, että tämä keskusteluyhteyden säilyttäminen on edelleenkin tärkeää.